mun Nintendo 3DS löytyy. Punainen. Ja muistatkaa, mä en pysty kommentoimaan mun kaasut, katsotaan mitä pelitä. Nintendo 3DS, Nintendo plus Cats. Puudeli tai joku. Toy Boodle and New Friends. Otetaan kynä. Aukastaan ja pystytään tällä. No, ei pysty. Valmis. Käännetään se ympäri. Ouch. Tuossa sattuu vähän silmiin. Siellä se koira pyörii. Mä en näytä koska te näette mikä se on. Noin. Haluatteko te 3D? Katsotaan jostain näkökulmasta 3D. En tiedä näkyykö se siinä teillä. Okei, mä voin esitellä mun koirat. Papu. Tää on Papu. Pyllistelee. Heiluttaa pyllyä. Tää on ollut mun pisimpään. Mun tuli pikku virhe. Mun piti etsiä tämmönen poika. Ja sen nimeksi antaa Papu. Mutta mä otin vahingossa tytön. Ei saa haittaa. Tää on Laki. Laki. Tule nyt. Moi. Ja sitten Toffe, tule tänne. Toffe. Tässä on Toffe.